Se olisi uusi päivä, uudet kujet jälleen kerran ja pitkästä aikaa mä ajelisin pakettiautolla. Ja mä en tiedä, onko tästä oikein ikinä, no ehkä jossain videolla tää on näkynyt, mutta siis mun isän transporteri kyseessä. Ja täällä nyt ei ole hetkeä ajeltu, niin mä ajan täällä nyt tänään tonne pajalle. Tää on ollut tässä mökillä aika lailla vaan parkissa, kun ei ollut tarvetta tälle. Ja tässä nyt on pieni semmonen tekninen vika, mutta mä en tiedä, tehdäänkö siitä aiheesta ehkä joskus kenties video. Ja mä voin vähän paljastaa, mitä mä oon menossa tekemään. Eli mulla on täällä tämmönen litran purkki jotain ihmeellistä Snowmobile Chain Case -lubrikanttia. Eli siis moottorikelkan ketjuhkoteloöljy ja sitten on vielä tommoista vähän tollaista rasvaa. Niin pitäis siihen keleekkaan tehdä vähän pientä semmoista mukavaa remonttia. Tai siis ei remonttia, vaan oikeastaan lähinnä huoltoa. Lähetään täältä vaan, toi automaattivaihteisto on kyllä tosi ihana. Tässä volkkarissa on DSG:n automaattilaatikko. 250 tonnia ajettu ja ei mitään ongelmaa. Eli niissä vanhemmissa DSG:ssä on ilmeisesti ollut jotain probleemaa, mutta tässä ei ole DSG-suhteen ongelmaa, mutta tuossa tekniikassa on muuten vähän ehkä murheita. Mutta katsotaan, jos siitä aiheesta joskus tehdään video. En tiedä, että haluuko iskeä, että sitten tehdään video siitä aiheesta. Mutta kyllä tää pystyy niinku ajaa ja lähtee ihan hyvin käyntiin ja näin, mutta voisi olla paremminkin. Täällä on tullut tosiaan aika paljon reissailtua erilaisissa mopotapahtumissa, mopomiiteissä ympäri Suomea ja ympäri Pohjoismaita. On me käyty täällä muun muassa tuo Norja ja Ruotsin puolellakin. Ja tarkoitus oli käydä silloin keväällä siellä Itävallassa, mutta sitten tuli tää koronahomma, niin eipä sitten mentykään. Mutta ehkä ensi vuonna pääsee sitten vähän reissaamaan. En tiedä, tällä autolla vai prätkällä vai millä, mutta ylipäätään se reissun tekeminen on nyt tänä vuonna ollut vähän jäissä. Mutta täällä sitä nyt kuulkaas mennään pajaa kohti vauhilla. Täytyy näitä kaikkia autoja vähän ulkoiluttaa, että välillä tulee ajettua Micralla ja Saapilla ja Cadillä ja välillä tällä, että täytyy tähänkin aikaan vuodesta aina akkuja latailla. Ja toinen homma on se, että sisälle saattaa vähän päästä kosteutta ja sitten jos on täällä pitkään, niin voi alkaa homehtua, niin ajaa ne aina lämpimiksi, niin se kosteus poistuu sitten ilmastoinnin mukana. Et mulla on ollut joskus semmosia kosteuden keräimiä niin kuin autossa jossain lattialta ja jossain, mutta se on se ongelma, että tämmöisellä kun yöllä vetää pakkaselle, niin sit se kosteuden keräinkin jäätyy eikä välttämättä sula siinä päivän aikana enää, niin se on vähän ehkä kehno. Niin mä oon todennut, että paras tapa olisi vaan ajella ne autot lämpimäksi. Et esimerkiksi tuollakin kun on toi Volvo ja noin, niin ne alkaa pikkuhiljaa homehtua, kun ei niitä käytetä. Niin se on vähän ongelma, jos autoa säilöö pitkään sellainen pihalla. Mutta mökilläkin kun välillä ajelee näillä, niin ne pysyvät hyvässä kunnossa. Hei, siinä on Ursus, siitä pitäisi muuten tehdä jossain kuin lyhyttä pätkää, kun olisi vähän lisätietoa tuohon laitteeseen liittyen. Siellä se talli kuulkaas jo hämöttää, eli mä vetäisin tästä vaan auton nyt varovasti parkkiin ja yritän olla kolhimatta sitä mihinkään ja lähden sinne hommiin. Mä luulen, että sinne tarkoitus olisi pääkanavalle tehdä kelkahuoltamista jossain vaiheessa vähän videoa, mutta mä varmaan laitan tänne kakkoskanavallekin niitä vähän semmoisissa pätkissä tänne, jos joku haluaa katsella, niin katsotaan mitä sitä tulee. Eli palatkaamme asiaan. Tää oli pitkästä aikaa vähän transporterilla pärräilyä.